Tervetuloa katsomaan MPY-TV:tä. Onko sinun kodissasi tuttu tilanne se, että suoratoistopalvelusta pyörii ohjelman sijaan se lataamista kuvastava rinkula? Tai että kesken etäpalaverin kuva yhtäkkiä jäätyy? Omakotitalossakin nettiyhteydessä voi olla kiinni kymmeniä laitteita, jotka aiheuttaa tälle netille aikamoisia suorituspaineita. Nettiruuhkaan on kuitenkin olemassa ohituskaista, nimittäin valokuitu. Aiheesta meillä on keskustelemassa täällä studiossa MPY:n myyntipäällikkö Karoliina Kukkonen. Karoliina, tervetuloa studioon. Kiitoksia. Tosiaan nopea nettiyhteys ja erityisesti valokuitu on siis viime vuosina herättänyt yhä useammassa omakotitalossakin kiinnostusta. Karoliina, miksi tämä valokuitu on niin kiinnostava juttu? No, valokuituhan on tulevaisuuden tiedonsiirtotekniikkaa ja hyvinkin tärkeä osa kaikkien meidän arkea. Internetti ja TV-palvelut ikään katsomatta oikeastaan, että kaikkihan nykyisin on hyvin pitkälti palvelut netin päällä, mutta myöskin ne TV-ohjelmat, että on niitä suoratoistopalveluita, joista voit katsoa myös sitten ihan tätä perus-TV-lähetyksiä. Tai jos vaikka uutiset menee ohi, niin voit sieltä sitten ne kurkata. Mainitsitkin tuossa jo muutamia valokuidun hyötyjä, mutta kerro vielä laajemmin, että mitä kaikkea se valokuitu mahdollistaa? No, niin kuin mainitsin, eli suoratoistopalvelut, kaikki pankkiasiointi, päivittäisten lehtien lukemiset ja muut, että digilehtiä voi lukea sieltä, terveydenhuoltopalvelut on siellä. Sitten jos miettii nuorempaa käyttäjäkuntaa, niin sieltä voi katsoa lempisarjat ja muut, jos ei ehdi harrastusten puolesta katsoa TV-puolelta, niin sitten suoratoistopalveluista pelaaminen helpottuu, koska vasteajat on matalammat kuin esimerkiksi mobiilissa. Eli pingi on pienempi kaikille pelaajille, Kyllä. Varmasti tuttu termi tämä. Jos mietitään varsinkin niin kuin omakotitalon näkökulmasta, niin mitä hyötyä juuri omakotitaloasujille valokuidusta on? No, se ei ole jaettua kaistaa, se on aina taattua kaistaa. Siellä kun tilaat sen vaikka esimerkiksi 100/100 megasen kuituliittymän, niin sä saat sen 100/100 megasen. Se on se, mitä on tilattu, niin sitä toimitetaan. Ja sitten myöskin semmoinen, mikä on hyötynä tämmöisessä omakotitaloasujille Mikkelissä, että kun meillä on tämä kuidutusprojekti ja kaikki asiakaspalvelu ja myös vikapalvelu Mikkelissä, että jos tulee jotain ongelmaa, niin se on puhelinsoiton päässä. Mikkelissä vastaa henkilöt, että mikä on ongelma ja pystytään tarkastamaan siinä samassa hetkessä ja saadaan toimivat yhteydet sinne kotiin. Ja toki arkea helpottava ominaisuus ja kiinteistöarvoon nostava vaikutus sitten taas jälleenmyyntiä mietittäessä. Tämä on varmasti monia omakotitaloasujia erityisesti kiinnostava piirre valokuidussa. Jos minä haluaisin valokuidun käyttöön, niin tarvitsiko mun tehdä jotakin valmisteluja? Mitä se multa vaatisi, että sen saisi käyttöön? No, se ei vaadi oikeastaan sulta muuta kuin yhteydenoton meille. Eli kun meille soittaa, niin sieltä tarkistetaan saatavuus. Mikkeli taajama-alueella kaikilla se saatavuus siellä on, koska tullaan tekemään kaikille valokuitu kotiin. Ja suunnittelu, rakentaminen, asentaminen, kaikki kuuluu siihen samaan pakettiin. Päätelaitteet tuodaan kotiin. Kaapeli-TV, jos on entisessä koaksiaaliverkossa, niin vaihdetaan kuidun päälle siinä samassa yhteydessä ilman mitään kustannusta sinänsä, lisäkustannusta. Että se on aika helppo asiakkaan puolesta tehdä, vaan se päätös tilata se valokuitu. Nostitkin esille nuo valokuituliittymän ja yhteyden kustannukset, niin kerrotko vielä tarkemmin niistä ja erityisesti omakotitaloasujan näkökulmasta? No, omakotitaloasujallahan meillä on täällä Mikkelin kuidutusprojektissa liittymismaksu 0 euroa, eli ei tule mitään kustannusta asiakkaalle. Että ainut mikä siinä on, niin kaapeli-TV:n liittäminen siihen valokuituverkkoon, niin siinä yhteydessä, mikäli jakotukki ei ole siinä eteisessä esimerkiksi, josta se on helppo ottaa, niin sisäverkkotöinä niin se RF-kaapeli ja antennikaapeli, eli antennikaapelin veto sieltä, jos se esimerkiksi vanhemmissa taloissa se voi olla vaikka välipohjassa, niin sieltä välipohjasta sinne vaikka eteiseen, jos se on valittu sille päätelaitteen paikaksi, niin se on asiakkaan oma työtä, jonka asiakas voi tehdä tai teettää jollain sähkömiehellä. Ja siinä päivänä, kun kuitu kytketään, niin kaapeli sieltä entisestä jakotukin päästä irrotetaan se koaksiaali ja siirretään se RF-kaapeli
mikä on vedetty sinne kuitupäätteelle, niin laitetaan päälle, niin se kuva kulkee ja siinä on nyt se muutama 3 minuutin katkos, mikä se rullatessa menee sen kaapelin kytkemiseen aikaa, niin se on ainut, mitä siinä sitten tulee. No entä sitten, kun tämä asennustyö on kerran tehty, niin kuinka usein tätä liittymää tai yhteyttä pitää päivittää? No, jos päätelaitteet pysyy kunnossa, niin ei sitä tarvitse. Nopeutta voit nostaa aina 10 gigaa asti, perusnopeus on 100/100. Niin, ja tulevaisuudessa ei ole tullut vielä vastaan siirtonopeutta, mitä ei pystyttäisi kuidulla niin kuin toimittamaan. Eli tulevaisuuden nopeuksista ei osaa vielä sanoa, kun meillä tällä hetkellä jo kuluttajaliittymissä se 10 gigainen sieltä löytyy, että perusnopeus on 100/100 megaa. Onko tämä 100/100 megaa sitten esimerkiksi tämmöinen tyypillinen omakotitaloasujan valinta tai onko joku sellainen, mitä erityisesti itse suosittelisit? No se 100/100 on melko perus, mikä menee suurimmalle osalle, mutta jos perheessä on useampi, esimerkiksi ketkä pelaa, niin seuraava vaihtoehto on 300 meganen, jota suosittelen sitten perheellisille, missä on pelaavia teinejä ja sitten etätyötä ja sitten suoratoistopalveluita, mikä on hyvin tavallista tänä päivänä, että paljon katsotaan TVtä suoratoiston kautta ja tehdään etätyötä, mutta sieltä löytyy myöskin ne peliharrastajat, niin 300 meganenhan siinä kohtaa ehdoton, niin silloin se kaista riittää, koska se on niin kuin siinä talouteen tarkoitettuun käyttöön oleva nopeus. Kyllä. No paljon MPY on jo asentanut omakotitaloasujille valokuituyhteyksiä, niin minkälaista palautetta te olette saaneet näiltä asiakkailta? No hyvää palautetta. Ne on ollut tyytyväisiä, koska se on toiminut. Se on sitä, mitä luvataan, niin sitä toimitetaan myöskin ja se on, toiminnallisuus on ollut just hyvä. Ja sitten toinen, mistä on tullut, sit jos se ei ole toiminut, koska niinkin voi käydä, että se yhteys ei toimi. Mutta ollaan saatu sitten taas siltä puolelta palautetta, että korjaus on ollut tosi nopeata. Eli kun on tehnyt sen vika-ilmoituksen, niin siitä seuraavana aamuna viimeistään on alettu sitä korjaamaan. Et meillähän on kyllä ihan ilta- ja yötöinäkin niitä korjailtu, mutta siitäkin on tullut kiitosta, että kun vikapalvelu on niin nopeata ja sitten tietenkin kun siellä niin kuin vaste on kaikin puolin, se soitto, niin kuin reagointivaste on nopea niin kuin sekä asiakaspalvelun osalta että sitten asennuksen osalta. Eli asentajat on saatu nopeasti paikalle. No nostitkin esille esimerkiksi tämän nopean vasteajan vikatilanteessa, mutta onko jotakin muita syitä, miksi valokuitu kannattaisi hankkia juuri MPYltä? No paikallinen toimija, täysin suomalainen yritys. Meillä on kaikki asiakaspalvelu ja muu jopa ihan tässä Mikkelissä. Että vastataan tuosta Mikon kadulta meidän vanhasta telefoniyhdistyksen rakennuksesta. Sieltä löytyy meidän asiakaspalvelu sekä tekninen asiakaspalvelu. Että se on tietysti se, ja ollaan kuitenkin pitkän linjan toimija tässä tietoliikenneyhteyksissä, niin meillä on tästä aika paljon kokemusta ja aika monta kotia ollaan jo saatu meidän asiakkaaksi myös Mikkelin ympäryskunnista, että ei pelkästään Mikkelin alueella, vaan myös lähipaikkakunnat. Niin. On ihan turvallinen ja tuttua tekemistä. Ei olla tätä niin kuin ensimmäistä kertaa tekemässä tai meidän asentajat ei ole ensimmäistä valokuituliittymää niin kytkemässä. Ja jos on, niin ei ainakaan yksin. Siellä on sitten kokeneemmat apuna. Kyllä, ja teillähän on valokuidun lisäksi tai sitä tukemassa tarjolla myös esimerkiksi MPY Wi-Fi-palvelu. Kerrotko tästä hieman lisää? Joo, no se on tosi hyvä, että jos esimerkiksi on vähän isompi omakotitalo ja jos haluaa kotiin hyvän sisäverkon VLAN-yhteyden, niin siinä on niin kuin MES-järjestelmä, eli se tekee kattavan peiton sille koko talolle. Eli toiseen päähän taloa pistetään ykkösvastaanotin ja kakkosvastaanotin toiseen päähän taloa, niin sitten se VLAN-verkko kantaa läpi talon ja se on niin kuin huomattavasti varmempi sitten siellä peräkammarissakin saada sinne se nopeus. Ja sitten MPY Wi-Fi-laitteissa on myöskin Ethernet-portti, eli jos se peräkammarissa oleva pelaaja tarvitsee kiinteän yhteyden, niin siitä voi Ethernet-piuhalla ottaa myös sitten kiinteän yhteyden siihen pelikoneeseen. Eli varsinkin jos on iso talo tai useampi kerros, niin olisiko silloin tämmöinen ratkaisu hyvä? Ehdottomasti. Että sitten, ja niitä vaan sen mukaan sitten
asiantuntijat kertoo, montako laitetta kannattaa ottaa. Että lähtisin itse aina 2 laitteesta vähintään, että sitten saadaan hyvä peitto ja varmempi VLAN kotiin. Valokuidusta puhutaan tosiaan tälläkin hetkellä, että se olisi toimiva teknologia jopa 50 vuotta eteenpäin. Mutta miksi se kannattaisi valita juuri nyt? No se on kyllä hyvä kysymys, että miksi nyt? No toki sen takia, että meillä on tämä iso projekti ja se tullaan tuomaan. Ja kun se on tulevaisuuden tekniikkaa, niin kuin sanoit, ja entiset tekniikat siellä väistymässä. Eli ADSL-yhteydethän on jo tässä pikkuhiljaa kaikki kerännyt pois ja kerätty. Ja koaksiaaliverkkokin on toiminut meillä jo 30 vuotta oikein kivasti, niin sekään ei ole ikuinen. Ja sitten se on se tulevaisuuden tiedonsiirtotekniikka, vakaat yhteydet ja taattu kaista jokaiselle asiakkaalle kotiin. Ja taisitkin jo mainita, että juuri tämmöisiä päivitystöitä ei sen ensiasennuksen jälkeen juuri tarvitse tehdä. Ei. Niin pitkään kuin päätelaitteet toimii ja sitten tietenkin vaihdellaan päätelaitteita, mitä mikäli tarvii, niin niiden vaihtaminen on tietenkin rikkoutumistilanteessa. Se on vähän sama kuin telkkari kanssa, kun se menee rikki, niin se pitää sitten vaan vaihtaa uuteen. Selvä. No jos nyt hieman vedän yhteen tätä meidän keskustelua, niin valokuitu vaikuttaa omakotitaloasujan näkökulmassa tämmöiseltä niin kuin nopealta ja pätkimättömältä yhteydeltä, joka vielä nostaa sen kiinteistön arvoa. Miten pitäisi toimia, jos haluaisin hankkia sen omaan taloon? No soittamalla meille, että suoraan myyntiin asiakaspalveluun tai käymällä meidän myymälässä Mikonkatu 16 osoitteessa. Eli siitä lähdetään. Ja siitä Mikkelin alueella jokaiseen kotiin on saatavuus, niin jokainen voi tilata sieltä mitä reittiä parhaakseen tai kotisivujen kautta lomakkeella tilaamalla, niin onnistuu monta reittiä se tilaaminen. Yleensähän meillä toimii niin, että kesällä rakennetaan ja talvella kytketään, että sitten siinä seuraavan talven aikana on melko varmasti sitten yhteys kotona. Kiitos Karoliina Kukkonen oikein paljon sulle haastattelusta. Kiitos. Ja kiitos sinulle, kun tulit MPY TV:n pariin. Oikein hyvää päivänjatkoa.